Opioita ottaa kiinni hämähäkistä. Tarpeen tullen tapella ja puolustaa vähäväkistä. Jos yhden päivän voisi olla tilanteissa napakasti, häpeämättä, hämmentymättä, ei tää ei oo paharasti. Viriili kuin 15-vuotiaan oli moniskossa, vailla tappuolla puissa, vauhtia kuin sisiliskossa.
iltapäivää kaikki rakkaat ihmiset. Me ollaan Happoradio ja kesämiehet. Valtavan suuri ilo ja kunnia olla täällä. Onko kaikki hyvin?